Olemme taas kirjakamarissa ja samanaikaisesti kansallisen kirjaston tiloissa ja puhumme Karjalan kirjallisuudesta. Johannes Hirdman on syntynyt vuonna 1946 Kontupohjassa suomalaisten siirtolaisten perheeseen. Peruskoulun jälkeen hän opiskelee Petroskoin musiikkiopistossa ja sitten valmistui Petroskoin yliopistosta. Hän on ollut näyttelijänä, muusikkona, tehdastyöläisenä, rakentajana, kirvesmiehenä, puuseppänä ja päätynyt kirjalliselle alalle. Hirdman kuuluu sodan jälkeiseen kirjailijasukupolveen. Se on aika hyvin koulutettu väkeä, vaikka kirjallisuuskriitikko Aku Kimmo Ripatti oli sitä mieltä, että tällä sukupolvella tuntuu olevan myös negatiivista itsesensuuria, joka estää kirjoittamista. Voi tosin olla niinkin, että vanhempien kirjailijoiden kokemukset ja byrokraattiset esteet, melko suppia lukijakunta ja yleinen kolea kulttuuri-ilmasto ja kaikki syyt yhdessä jarruttavat kirjallisuuden kehitystä. Joka tapauksessa Hirdmanin Sen kun vaan -kirja on kai viimeinen Karjalassa ilmestynyt karjalan suomenkielinen teksti, proosateos. Novelli ei ole mitenkään tottunaisen mukava tai kaunis tai miellyttävä, mutta se on karjalan suomenkieliseksi tekstiksi varsin kiinnostava ja kunnianhimoinen. Novellin päähenkilö Jussi Tuhkanen on Neuvosto-Karjalaan muuttaneen perheen jälkeläinen. Heidän toiveensa parhaaseen elämään jäivät toteuttamatta. Jussin lapsuus kului Vienan Karjalassa, myöhemmin perhe muutti työläisasutukseen. Kun Jussin isä oli kuollut, Jussi muutti äitinsä kanssa Petroskoihin. Siellä hän työskenteli tehtaalla, suoritti asevelvollisuuden ja meni naimisiin. Jussin tukena oli aina Kurre, hänen vanhempiensa ystävä, joka myös oli tullut Karjalaan Amerikasta. Kerran, kun Jussi ja Kurre olivat metsästämässä, tuli selville, mikä heitä yhdistää. Jussin päähenkilön kuva on kuin salaa laukaistu valokuva, joka paljastaa jotain varsin olennaista ihmisestä. Mukana on noin 10 muuta novellihenkilöä, heistä pari melko tärkeää. Heidän on kuvattu suppivasti, mutta osuvasti. Eniten puhuu Jussi itse monologiaan tai ilman ääntä, ja tämä on jo valinta, se viittaa suppian muotoon. Aikaa novellin matkassa kuluu noin 30-40 vuotta, mutta tästä pitkästä ajanjaksosta leikataan vain teräviä kohteita. Tarina kulkee, juoni etenee, kuvaus on asiallista, mutta tarpeeksi rentoa ja se muuttuu aivan oikein novellin tilanteiden mukaan. Kieli, tapahtuma ja asia ovat yksi erottamaton kokonaisuus. Mutta kuka nykyinen Jussi on? Onko novelli kuvaus ikuisesta etsijästä, joka miltei toivoo, ettei löydä etsimäänsä, koska silloin on heti edessä menettämisen uhka? Novelli on vahvasti eksistentialistinen. Se hakee asian, tapahtuman tai suhteen olemusta, eli likimahdotonta. Se näkyy kauniisti kuvaustilanteissa, ilman selityksiä ja vaikka kesken metsästystä. Hän pysähtyi äkkiä, tempaisi haulikon alaltaan ja sai yhden linnuista jyvälle. Laukausta ei silti seurannut. Viime tingassa sormi oli jähmettynyt liipaisemen kylmälle raudalle. Pyyt olivat laskeneet hänet tavattoman lähelle. Niiden pudottaminen olisi ollut yhtä ikävää kuin maalitauluun ampuminen, ja hän laski aseensa. Niin, jos Jussi metsästi pyytä, niin itseään hän kuitenkin eniten metsästi. Kuka minä olen, miksi olen sellainen,
Jussi saakin vastauksen, vaikka toisenlaisen kuin toivoi. Kun Jussi kulki näissä Etelä-Karjalan metsissä, hän poikkesi silloin tällöin vanhan miehen Kurtin mökille, niin myöskin nyt. Ja kun Kurt entisen tapansa mukaan halkaisi sokeripalan kahtia leipäveitsellä ja pyyhkäisi hihalla pöydän puhtaaksi, oli Jussin pakko kysyä, olitko joulukuun 6. päivänä vuonna 1953 Kemijokivarren kylässä? Jussi oli tottunut tämän tapaisiin vieraisiin, eikä kiinnitetty tulijaan sen suurempaa huomiotaan. Hän jatkoi leikkimistään. Mies seisoi vaitelijana kynnyksellä ja hymyili Jussille. Poika antoi leikkiautonsa jyrjätä kamarin puolelle ja näytti sedälle kieltä. Montako pulloa antaa? Äiti kysyi murteellisella venäjällään käännyttyään tulijaan päin. Mies katsoi vakavissaan emäntää ja sanoi suomeksi, riippuu siitä, kuinka arvokkaaksi Aili osaa arvostaa vieraansa. Äiti voihkaisi ja kalpeni. Hän otti muutaman askelen vierasta kohti ja huokaisi. Voi kurre, sinäkö sä ole? Kuten näet, vieras mumisi liikuttuneena. Me kun Lassen kanssa luulemme, että sinä ole enää elävien kirjoilla. Vieras hymyili hämillään. Nopeasti hänen hymynsä hälveni ja hän tarttui horjahtanutta Ailia käsipuolesta. Mies istutti pyörtämäisillään olevan naisen Rahille. Jussi seurasi pelokkaasti kamarin oven raosta esiliinaansa kyyneleitä pyyhkivä äitiä ja alkoi vääntää itkua. Poika ryntäsi äidin luo, kietoi kätensä tämän kaulaan ja potkaisi vierellä seisovaa vierasta. Kurt Petrovich oli Jussin oikea biologinen isä. Hänen kuolleen äitinsä nimi oli Siiri, vanhemmat olivatkin kasvattivanhempia. Ja kaiken taustalla on Stalinin aika, jolloin mies syyttä tai pikkuasiasta joutui leirille. Näin oli myös Kurt lähtenyt, kun Jussi vasta potki kohdussa. Tämä loppuratkaisu on kai melodramaattinen, vähän kuin iskelmä tai satu, jossa loppu on ihanaa. Mutta nätti ja siisti loppu tämä ei olekaan, sillä novelli ei tosiaankaan lopu siihen, mihin teksti. Novelli loppuu siihen, että Jussi lähtee yksin metsään. Metsäänkö vai miettimään? Se on eräs kunnon novellin merkkejä, mutta silti voi kysyä, oliko Kurt-ratkaisu oikea tai paras mahdollinen? Tuollaisen asian ratkaisi aina kirjailija itse.